What would Lotta Backlund do? No, Lotta Backlund would... Vegas! Me ollaan just istuttu ehkä joku 20 tuntia, 100 tuntia lentokoneessa suurin piirtein. Haluatko laittaa aurinkolasit päälle vai? No mut siellä oli hyvin aikaa tehdä listoja siitä, että mitä me voitetaan tai mitä me ostetaan sitten oikein meidän voittorahoilla sieltä kasinolta. Mikä sulla oli se Ferrari-matka? Mikä sun piti? Ferrari 4 tunniksi. Ai jaa. Okei, no se on aika vähän. Sitten mä ajattelin nostaa ponin. Ehkä. Joo. Nyt me mennään kohta, että kunhan meillä, niin aivan, me ei ole saatu ihan kaikkia meidän laukkuja. Mutta sehän ei haittaa, koska me ollaan Vegasissa. Ja täällä on kauppoja, onneksi. Ja tyttöjen laukut tuli, mikä on kaikkein tärkeintä. Pojat pärjää vaikka samoissa vaatteissa kokonaisen viikon, niin se on ihan varsinkin sama. Varsinkin tuo poika. No niin, aivan. Niin, ja nyt mennään katsoa, koska meitä pitäisi olla ottamassa limusiini heti, kun me ollaan saatu tätä matkatavarajärjestelmä. Tultu hotellille. Ihan kohta mä näytän, miltä näyttää tuo hotellin sisällä, kunhan me mennään tsekkaamaan sisään ja saadaan meidän huoneet. Mutta ottakaa hei tästä silmä. Tsekkaamaan sisälle. Tää on ihan tällainen kohtuullisen kokoinen tää lobby. Tonne mennään. No niin, mä ajateltiin, että me käydään nopeasti hakemassa vähän ruokaa ja sitten mennään nukkumaan, mutta nyt me ollaan palloutu täällä ympäri erilaista kasinoa ja taloa, vaikka miten kauan. Ja me ei yritetä täältä ulos, mutta me yritettiin tämmönen, tää vähän niinku oikeesti olisi taipas ollut.